Istun pitkään 7. askelmalla. Tunnen, kuinka enkeli on seurassani. Kerron sille kaikista niistä asioista, joita ei voi kertoa isälle ja äidille, koska nämä vaan läimäyttäisivät ja sanoisivat, että painu ulos leikkimään siitä. Kerron koulusta ja kuinka pelkään keppi kädessä heiluvaa opettajaa, joka karjuu iiriksi, enkä vieläkään ymmärrä hänen puheitaan. Kysyn enkeliltä, minkä takia se ei pitänyt huolta Oliverista? Minkä takia se ei tarkistanut, että Oliver juo sipulimaitonsa ja parantuu? Minulla on enkeliltä vielä yhtä ja toista kysyttävää. Mutta sitten minulle tulee liian kylmä. Ja isä sanoo, että painut takaisin sänkyyn siitä.